Opettajien liitto AKOL ry pitää tänä vuonna vuosikokoustaan Savonlinnassa. Näissä kokouksissa on ollut tapana työstää julkilausuma. Tällä kertaa julkilausumassa puhutaan opintojen henkilökohtaistamisesta. Henkilökohtaistaminen on päivän sana. Se lähtee siitä aikuisopinnoissa, että aikuisopettaja tuntee aikuisen oppijan valmiudet ja erityispiirteet. Toinen pointti on tutkintojen tuntemus. Toimiva opintopolku opiskelijalle syntyy näiden onnistuneesta yhteensovittamisesta. Toteutuksen alla oleva koulutusreformi korostaa työelämän osuutta opinnoissa. Aikuisopettaja on myös työelämän asiantuntija omalla alallaan. Opintojen henkilökohtaistaminen on ollut aikuisopettajan työtä ja arkea jo yli 10 vuotta. Koulutusreformin myötä tämän osaamisen tarve korostuu entisestään. Jokainen opiskelija tarvitsee tuekseen osaavan opettajan. Osaavia opettajia löytyy myös vapaan sivistystyön puolelta. Kansalaisopistojen tuottamat opinnot ovat entistä kiinteämpi osa tutkintotavoitteista koulutusta. Aikuisten opettaminen on työtä, jonka me osaamme, ja me haluamme, että työllemme taataan kunnolliset edellytykset myös tulevaisuudessa. Suomessa on maailman parhaat opettajat. Pidetään tästä kiinni. Kiitos.